Jossafov vääntää kuitenkin kiekon itselleen. Vielä olisi 20 sekuntia aikaa ja näin sieltä lähtee lohipaidat vielä hyökkäykseen. Jossafov laukoo ja kiekko kipoaa tolppaa vielä. Siinä ei Simille reagoi oikein mitenkään tuohon tilanteeseen ja tolpassa kiekko vielä käy. Joo, Ahtola jouduttiin tänään. Ekaira pelattiin viisasti ja hyvän rytmistä pelaamista oli kaikin puoli. Ja toiseen erään intensiteetti nousi ja ei oltu ehkä ihan siihen valmiita. Antaa pääsi tasoihin. Sitten saatiin tärkeä maali siihen aika nopeasti sen tasoituksen jälkeen. Kolmatta erättä, jos ajatellaan, niin jouduttiin puolustamaan tosi ahtaasti sen kavennusmaalin jälkeen ja pystyttiin kestämään sen, ja siihen täytyy olla tyytyväinen. Ei missään nimessä helpolla saatu tänään. Panta oli ahneella päällä ja heidän tilanteensa tietenkin tuossa joukkueena on semmoinen, että taistelevat play-off-paikasta ja vähän saanut nuoria nälkäisiä ukkoja tuolta naapuristakin, niin kyllä se niin kuin näkyy tänään, että oltiin tosi ahtaalla ja on tyytyväinen, että pystyttiin kestämään tuolla. No ei, jatketaan samalla Lyhkäsellä linjalla sen verran, että neljä virhettä, neljäs maali oli ehkä niin kuin pelin kannalta huonoja virheitä. Ja sitten loppukirja ei ihan riittänyt, mutta kyllä tämä maalin tappioita, jos niistä jaettaisiin mestaruus, niin varmaan voitettaisiin mestaruus. Mutta turha selitellä, onnittelut Jukureille. Jukure oli maalin verran parempia ja nämä on ollut hyviä ottelupareja tapahtumia. Ja, varmasti vielä se neljäskin, kun kohdataan, niin samoissa merkeissä. Onnittelut kaverille ja ei muuta, kiitos. Kiitos tästä. Onko kysymyksiä? Jos ei, niin päätetään tilaisuus tähän. Kiitoksia. Kiitos.